Tarvitseeko kaksoisliekki starttiapua? Mikä vetää liekkiä puoleesi? Tänään mä vastaan kysymykseen, että pitääkö sun jollain tapaa mennä liekkiäsi vastaan, jos et ole pitkään aikaan olleet yhteyksissä. Pitääkö sinun siis antaa liekille jollain tapaa starttiapua, että hän tulisi luoksesi? Jos sä et ole siis kuullut ehkä viikkoihin tai kuukausiin mitään sun liekistä, joillakin se on jopa vuosiakin, ettei ole kuullut mitään, niin pitäisikö sun sittenkin lähettää pieni viesti? Jos et ole ollut pitkään aikaa yhteyksessä, niin pitäisikö sun antaa liekille jollain tapaa siis starttiapua, että hän tulisi sun luokse? Auttaisiko tosiaankin, jos lähettäisit hänelle pienen viestin? Ja sä oot ajan kuluessa alkanut miettimään, että hän on ehkä vaan epävarma sun tunteista ja sen takia ei sulle kirjoita tai ota suhun yhteyttä. Hän ei ehkä rohkene ottamaan sun yhteyttä ja sä mietit, että mitä jos hän ajatteleekin, että sä oot enää hänestä kiinnostunut. Sä saatat ruveta miettimään menneiden kuukausien postauksia ja sitä, mitä liekki niistä on ehkä väärin ymmärtänyt. Ja voisiko olla parempi näyttää hänelle hieman, että häntä vielä ajattelet? Tätä kysymystä me voidaan alkaa nyt pohdiskelemaan muutamasta eri näkökulmasta. Ja ensin tulee se teema, että jos sä mietit tätä sun mielessä, ettei hän ehkä pysty ottamaan suhun yhteyttä omasta aloitteestaan, niin silloin sä oikeastaan ajattelet, että liekki oikeastaan halusi ottaa sun yhteyttä, mutta jollain tapaa seisoo sun mielestä itse itsensä tiellä jollain tapaa. Ja tarvitsisi sulta vain jonkinlaisen pienen tönäysen ja sitten se uskaltaisi ottaa askeleen sun suuntaan. Jos sä nyt mietit ja kuvittelet tätä tilannetta sun mielessä, niin miltä susta siinä tuntuu? Mitä sä näet? Kuinka vanha liekki tällaisessa tilanteessa voisi olla? Ja entä miltä sä näytät siinä tilanteessa ja miltä susta tuntuu? Tuntuuko susta siltä, että te olisitte tässä tilanteessa läheisiä toisillenne? Tarkkaile, kuinka kaukana te olisitte tässä tilanteessa toisistanne erillään ja oletteko te siinä tilanteessa tasavertaisia? Täällä Saksassa meillä on sanonta, että me sanotaan, että katsotteko te toisianne samalla silmien korkeudella. Ja tämä kuvastaa mun mielestä tosi hyvin sitä tasavertaisuutta, kun te pystytte katsomaan toisianne avoimesti suoraan silmiin. Vai tuntuuko susta ehkä siltä, että toinen on jollain tapaa vahvempi, parempi, pidemmällä kehityksessä, katselee siis ylempää toista alaspäin? Ja oletko sä tässä tilanteessa ehkä sinä, joka on ylempänä, aikuisempi ja katsoo alaspäin liekkiä kohti? Voi sinua pieni liekkiparka, pitäisikö minun antaa sinulle hieman starttiapua, että tulet luokseni? Tule, kyllä sinä onnistut. Ei tarvitse arkailla yhtään, tule. Huomaatko nyt, että näin ajatellen sä pidät hänet sun ajatuksissa pienenä, avuttomana ja heikkona. Ja niin kauan kun sä sitä teet, hän ei pysty mitenkään muuten myöskään toimimaan kuin olemaan tuo avuton ja heikko. Siitä tosiasiasta vielä, että jos sä usein mietit sitä, mitä hän vielä tarvitsisi, jotta voisi ottaa askeleen sun suuntaan, niin tästä huomaa myös sen, että sä fokusoit vielä sun ajatuksia hänen suuntaan. Tarkkailet häntä. Sä tarkkailet ja mietit, että onko hän jo ehkä hieman liikahtanut sun suuntaan vai ei. Ja jossain vaiheessa sä oot sitten tullut siihen ajatukseen, että nyt kun on mennyt jo niin kauan aikaa ja sä oot jo niin paljon tehnyt henkistä työtä, niin kyllä hänen pitäisi pikkuhiljaa alkaa sun suuntaan liikkumaan. Ja mietit, miksi hän ei sitä siltikään tee, koska et huomaa sitä. Sä mietit, että hänellä taitaa olla joku ongelma, miksi hän ei sitä tee. Ehkä hän tarvii tosiaankin vain pienen vinkin sinulta, pienen tönäisyn, pienen hauskan viestin, joka aktivoi häntä ja antaa hänelle varmuuden, että tämä suunta on se oikea suunta. Tule luokseni, tule. Jos
Jos sä oot kuunnellut aiempia videoita, niin sä tiedät, että on parasta vaan keskittyä aina vaan omaan kehitykseen ja omien haavojen ja tunnelukkojen parantamiseen. Ja liekki tekee se myös ihan omassa tahdissaan, aivan ilman sun apua. Kaikki se huomio, mitä liekin suuntaan sä teet, se vaikuttaa vain päinvastaisesti. Ja tämän teeman jälkeen on heräs vielä kysymys, että kuinka haluat viettää loppuelämäsi sun liekin kanssa? Jos kuvittelet, että hän nyt tämän houkuttelun jälkeen todellakin tulisi sun luoksesi ja te jopa aloittaisitte suhteen, niin haluaisitko sä tässä suhteessa joka kerta, kun liekki ei omasta aloitteestaan lähesty sua, niin antaa hänelle taas vähän starttiapua? Haluatko sä seuraavat vuosikymmenet aina motivoida häntä? Tule rakas, niin lähdetään yhdessä retkelle. Tule rakas, me voitaisiin kutsua ystäviä kylään. Tule rakas, me voitaisiin mennä teatteriin yhdessä. Tule rakas, mun tekisi niin mieli mitään, jos me voitaisiin... Voisiko ehkä olla mahdollista, että sä oot tähän mennessä tottunut tällaiseen toimintaan? Tunnistatko sä ehkä tämän sun edellisistä suhteista? Ootko sä ollut aina se aktiivinen, joka on ehdottanut niitä yhteisiä etikiä? Ja toivoitko sä ehkä useinkin, että sun kumppani välillä tekisi myös itse aloitteen? Nyt käsi sydämelle. Toivotko sä ihan oikeasti taas tällaista suhdetta, missä on sun rooli olla se aktiivinen? Haluatko sä todellakin tällaista energiaa nyt myös sun ja liekkisi välillä seuraavat vuosikymmenet? Vai olisiko ehkä sittenkin parempi idea antaa hänelle mahdollisuus kasvaa henkisesti ja parantaa myös hänen omat tunnelukkonsa? Sinä voit myös katsoa nyt tätä teemaa, että miksi sä tunnet olevasi se vahvempi kuin sun liekki on? Ja miksi sä kuvittelet olevasi häntä pidemmällä kehityksessä? Miksi katsot häntä alaspäin? Ja sitten me tullaan vielä seuraavaan ajatukseen. Voit vielä miettiä, että mitä voisi tapahtua, jos et hänelle annakaan starttiapua. Teillä ei siis ehkä ole ollut pitkään aikaan yhteyttä ja nyt sä oot alkanut miettimään, että jos sittenkin lähettäisit pikkiriikkisen viestin Messengerillä, jonkun hauskan vitsin, kivan kuvan, musiikkikappaleen, ihan vaan ajatuksena, että yhteyteen tulee taas hieman eloa, tai voit kuvitella, että ehkä haluaisit häntä vain ilahduttaa, tämä on se egon ääni. Mutta mitä sä luulisit, mitä tapahtuu, jos et nyt sitten tätä teekään? Kuvitteletko sä, että ilman tätä pientä viestiä sinulta, ihan muistutusta sun olemassaolosta, että ilman sitä sun liekki ei enää koskaan ajattele sua, eikä koskaan ota suhun enää yhteyttä? Pelkäätkö sä ihan oikeasti, että jos tätä nyt et tee, että sä joutuisit ehkä seuraavat vuosikymmenet odottelemaan aivan turhaan viestiä häneltä? Mitäs nyt luulisit? Olisiko tää ihan oikeasti todennäköistä? Vai onko syynä tähän viestitystoiveeseen ehkä sittenkin se, ettei tämä teidän matka suju sun mielestä tarpeeksi nopeasti? Tai jopa pelkoja siitä, että hän sut unohtaa? Mutta jos sä ajattelet tätä nopeusjuttua, että tämä on kaikki sulle ihan liian hidasta, niin jos se on näin, niin kuka sua silloin saattaisi ohjata? Olisiko se ehkä sittenkin tässä myös sun ego, joka taas kuiskailee tekemään jotain? Olisiko se sun ego, joka kylvää taas epävarmuutta? Eli jos sulla on vieläkin epävarmuutta sun liekkiä ja sun liittoa, teidän liittoa kohtaan, niin tarkkaile nyt vielä uudestaan, mitä sen takana voisi olla. Yhdestä asiasta sä voit olla varma. Et ego haluaa pitää vallan itsellään ja ohjata sua. Egon tavoite ei koskaan ohjata sua kaksoisliekkiliittoon, koska silloin kun sä elät liitossa liekkisi kanssa, te ette elä enää egon vallan alaisena, vaan teidän sydämen johdatuksella. Mä tiedän, että ei ole helppo löytää varsinkin
matkan loppuvaiheessa niitä niin sanottuja sokeita pisteitä, kauheita saksan kielellä sanotaan näin, miten se Suomessa on, niitä ei ole tosiaankaan helppo löytää, mutta jos tarvit tukea siinä, niin otathan yhteyttä. Mä pystyn ulkopuolisen silmin aina niin paljon helpommin näitä näkemään. Mutta vielä jatketaanpas, että jos nyt sitten kuitenkin sä olit langennut sun egon ansaan, sen kuiskelemin houkutuksiin ja olit kirjoittanut liekille, ja liekki olisi myös sulle jostain ystävällisesti, mutta lyhyesti vastannut. Entäs nyt? Sinä kirjoitit, hän vastasi, piste. Ja tää tulet huomaamaan, että tässä tilanteessa sun ego ei siltikään ole tyytyväinen, vaan alkaa jokin aikaa sen jälkeen esittää seuraavia kysymyksiä, mikä saa taas sut epävarmaksi. Nousee kysymys, olisiko liekki koskaan ottanut suhun yhteyttä, jos sä et olisi sitä tehnyt? Miltä susta tuntuu, jos mietit, että hän ei ottanut sinun yhteyttä omasta toiveestaan? Siinä on hurjan suuri ero, että vastaako hän kohteliaasti vain sun viestiin, vai kirjoittaako hän vapaaehtoisesti aivan omasta aloitteestaan sinulle. Ja nyt lisäksi voit vielä miettiä, että oletko sinä siitä yhtään viisastunut, jos kirjoitit ja hän sulle lyhyesti vastasi? Olisitteko te tämän lyhyen kontaktin avulla yhtään sen lähempänä toisianne? Lähempänä liittoa? Olisiko se ehdottanut tosiaankin sulle sen jälkeen parisuhdetta, kun sä houkuttelit hänet tähän viestittelyyn? Ja oletko sä todellakin silloin pidemmällä? Sen jälkeen, kun ennen sitä aktiviteettia. Luultavastikin et. Ehkä te astuitte molemmat jopa askeleen taaksepäin. Tarkkaile siis aina sitä, että onko ne impulssit, joita siis sä ajattelet impulssiksi olevan. Onko se impulssi, että sun pitää ottaa liekkiin yhteyttä, onko se ihan oikeasti aito impulssi? Aidot impulssit ei tule päästä, ei egosta, vaan ne on paremminkin tunteita. Opettele silloin erottamaan, mitkä ajatukset tulee egolta ja mitkä ovat sellaisia ajatuksen tapaisia impulsseja, jotka muodostuu siitä, miten universumi sua johdattaa, ja ne tulee sydämestä. Sillä universumi ohjaa sua jatkuvasti ja sä voit ottaa tämän johdatuksen vastaan, ja se auttaa sua aina kohti liittoa. Aivan päinvastoin kuin ego. Universumi haluaa, että sä tuut yhteen sun liekkisi kanssa. Opi siis erottamaan, milloin ego sulle puhuu ja milloin se on universumi. Tähän auttaa se, että sä alat tarkkailemaan sun ajatuksia ja eräällä tapaa treenaamaan ajatuksien ohjausta. Sä opit valjastamaan sun ajatuksesi ja huomaamaan niiden alkuperään. Opit rauhoittumaan ja päästämään ajatuksista irti. Ja sä tulet myös silloin syvään rauhaan, sillä sä et ole ne sun ajatukset. Nyt se viimeinen pieni kysymys oli vielä, että onko mitään, mikä liikuttaisi sitten sitä liekkiä kohti liittoa? Onko mitään, mitä sä voit tehdä, sä saattaisit nyt kysyä. Ja ensimmäisenä mä haluaisin vastata, että on. Lopeta vihdoinkin tekeminen ja siirry olemiseen. Se on parasta, mitä sä voit tehdä. Ainut, mitä sä voit tehdä, on se, että sä siirrät huomiosi pois liekistä ja käännät katseen sun omaan itseesi. Kulje kaikessa, mitä sä teetkin, kohti teidän pyhää liittoa, siis kohti omaa rakkauden lähdettä. Älä liiku hänen suuntaan. Tällä rakkauden polulla sä voit parantaa kaikki sun tunnelukot ja sielun haavat, yksi toisensa perään. Sillä kaikki mitä sä teet liekin suuntaan, se työntää häntä vain poispäin sinusta. Se on enemmänkin semmoinen magneetin vastakohta. Mutta kun sä siirryt sun energiassa kohti liittoa, siis yhdistymistä universumiin,
ykseyteen, tuohon suuren rakkauteen. Se vetää myös liekkiä puolensa kuin magneetti. Tätä hän ei pysty kovin kauan vastustamaan. Hänelle tulee tunne, että häneltä puuttuu jotain. Ja universumi tulee aina muistuttamaan häntä tuosta suuresta rakkaudesta, jonka hän on kokenut kanssasi. Tämä tunne on se suuri magneetti, varsinkin jos sinä värähtelet myös tätä suurta rakkautta. Luota siihen, että kaikki on hyvin jo juuri nyt. Teidän sielunne ovat löytäneet toisenne ja universumi tekee kaikkensa, jotta pääsette myös 3D:ssä yhdistymään. Sinua ja teitä johdatetaan ja sun luokse lähetetään ja hänelle myös. Teille molemmille lähetetään aina apujoukkoja, jotka teitä matkalla tukevat. Näytäthän, jos pidit videostani, ja kiitos oikein paljon, että kuuntelit loppuun saakka. Videon alla on infoboksi, josta sä löydät mun yhteystiedot sekä tietoa myös tästä lahjoitusmahdollisuuksesta. Kirjoitathan, jos sulla on kysyttävää ja toivot tukea. Palaillaan pian. Hei hei!